Elokuussa 2005 julkaistu Star Trek oli ilmestyessään ensimmäinen harrastajapohjainen Suomessa tehty koko illan pitkä skifi-elokuva. Sitä oli tekemässä 5 tamperelaisen opiskelijan ydinjoukko, apunaan noin 100 avustajaa ja kokonaisuudessaan elokuvaa kasattiin 7 vuotta. Nyt tämä sama tiimi on tekemässä uutta pätkää nimeltään Iron Sky eli Rauta taivas. Ja tähän on mukaan saatu muun muassa Finlandia-palkittu Johanna Sinisalo käsikirjoittamaan. Viime vuoden Assembly TV näytti teille Star Trek-maratonin, plus oli nämä tekijätiimi myös haastattelussa. Nyt on vuosi kulunut ja olisi ihan kiva päivittää tietoa ja kysellä, mitä tekijätiimille tällä hetkellä kuuluu. Eli tuottaja Samuli, miten on vuosi mennyt Assujen jälkeen 06? No ihan hyvinhän se on mennyt, että me ollaan tässä käsikirjoitusta viilattu Johannalle, ollaan pystytty maksamaan palkkiotakin peräti ja sitten ollaan lähdetty tekemään tämmöistä demoa, jonka on tarkoitus näyttää kaikille lopuille epäilijöille, että me osataan tehdä jotain muutakin kuin Star Trekkiä. Okei, entäs sitten ohjaajan näkökulmasta, kun luin tuolla Johanna Sinisalon sanoneen, että tämä Star Trekin menestys ehkä perustui osaltaan siihen, että se parodioi tunnettuja näitä skifi-pätkiä. Ja nyt tämä Rautataivas kuitenkin on sitten ihan täysin alusta kirjoitettu juttu, niin miten tämä ohjaajalla näkyy työssä? Se näkyy tietysti niin, että meillä on paljon enemmän vapautta näin ohjaajana lähteä toteuttamaan sitä, mitä hän oikeasti haluaa tehdä. Mä myönnän sen, että tämä on myöskin iso niin kun, rohkea hyppy eteenpäin. Ja semmoiseen pimeyteen, missä ei vielä tässä vaiheessa ole tullut käytyä, eli tosiaan täysin niin kun, kirjoitetun elokuvan tai vartavasten, siis toisin sanottuna ei-parodia-elokuvan tekeminen, niin se on iso juttu. Mutta me lähdetään luottavaisesti siihen, koska me olemme äärimmäisen innostuneita ideasta. Sen verran hyvä idea tuli, että todettiin, että nyt kannattaa tehdä tämä, eikä seuraavaa Star Trekkiä, koska digattiin niin paljon tästä ajatuksesta. Kiitos. Sitten mä jostain foorumilta kävin lueskelemassa, että siellä oli hirveitä kiistelyä siitä, että voiko tätä enää kutsua niin sanotusti indie-elokuvaksi. Eli onko teillä minkälainen käsitys tästä, että mikä on indie-elokuva ja olitteko te ehkä ennen sitä, ootteko te enää? Mun mielestä se on täysin yhdentekevä labeli ennen kaikkea näinä päivinä, kun periaatteessa kuka tahansa pystyy tekemään elokuvan. Eli käytännössä ne resurssit, millä elokuva tehdään, tavalla tai toisella, ne on ihmisten tavoitettavissa, joten ei ole mitään määritelmää, että mikä on ammattilainen, mikä India. Se raja hämärtyy ihan koko ajan. Mitä enemmän tulee parempia ohjelmia, mitä parempaan tietokoneet pystyy, mitä enemmän löytyy innostuneita ihmisiä, mitä enemmän yhteistyötä löytyy netin kautta tai muuten vaan. Joten mun mielestä sillä ei ole mitään merkitystä, onko tämä indie-leffa vai onko tämä ammattielokuva, vaan tästä tulee elokuva nimeltään Rautataivas ja toivon mukaan piru hyvä sellainen. Ja olkoon sitten india jollekulle ja ammattilainen jollekulle, mutta kunhan tykkäävät. Aivan. Miten sitten Samuli, tämä tekijäporukka, onko tämä pysynyt nyt samana sitten Star Trekin vai onko tullut muutoksia kalustoon niin sanotusti? Kyllähän meillä tässä pääporukka on suunnilleen sama, että on minä on ja Timo on edelleen ohjaamassa ja Jarmo Puskala on osallistunut käsikirjoitukseen ja tähän maailmankehitykseen. Mutta kyllä totta kai jonkin verran ihmiset niin kun totes tiimissä, että et elokuva-ala ei olekaan välttämättä minulle, että tämä on parempi harrastuksena. Meille taas Timo, etenkin mulle ja Timolle, tämä on semmoinen, niin kun, että me haluttiin tätä tehdä niin kun oikeasti työksemmekin, että se, meille se on niin kun semmoinen semmoinen kutsumusammatti. Okei, kiitos. Mites sitten, tästä tuli varmaan tosiaan se ammatti sen Star Trekin suuren menestyksen ja suosion jälkeen, niin kestiks kauan, että pääsi tekemään tätä ihan kokopäiväisenä työnä? No, täytyy myöntää, että mulle Star Trek on ollut kokopäiväistä työtä jo melkein sen 7 vuotta, mitä se tehtiin. Ja tässä on totta kai se muutos, että me perustettiin firma ja toimitilat ja sitten mä sain nämä lopukki kaverit sinne sitten pyöriskeleen täyspäiväisesti 2006 alussa. Ja joka oli totta kai tosi tärkeä hyppy, että me pystyttiin kehittämään uusia juttuja tehokkaasti. Tuliko tämän firman perustamisen myötä sitten sen verran paljon rahoitusta, että pystyttiin ottaa jo paljon porukkaa ihan nimenomaan koko päivä työhön sinne, että voitiin jättää tämä, että se ei ole enää vaan harrastelijamaisuutta?
No täytyy sanoa, että no Star Trekkihan siis meitä elätti aika pitkälle alussa. Että me myytiin Star Trekin televisio-oikeuksia ja DVD-levitysoikeuksia. Ja sillä me käytännössä elettiin ensimmäinen vuosi. Ja sitten totta kai tässä ollaan tehty kaikkea pientä videotuotantoa ja 3D-grafiikkaa. Ja edelleen tehdään sellaista, että esimerkiksi tämä Rautataivaan demo ei tuota meille varsinaisesti yhtään mitään tässä vaiheessa. Se on niin kuin sijoitus tulevaisuuteen. Ja eikä tässä kyllä nyt mitään huippupalkkoja edelleenkään pysytä maksaa, että kyllä tässä kituutellaan edelleen, mutta sellaista tämä elokuva-ala on Suomessa ja jos haluaa kunnolla rahaa, niin terve meno ainakin mainostoimistoon, mutta eipä siellä saa sitten tehdä hakaristi linnakkeita tai mitään muuta hauskaa. Aivan hyvin sanottu. Miten tämä Johanna Sinisalo tuli mukaan? Hän on tosiaan Finlandia palkittu kirjailija, eli ei nyt voi ihan mitättömäksi sanoa, niin kuinka hän tuli lähteneeksi tänne? No Tampere jako kulttuuripalkintoja. Mä sain semmoisen Star Trekin takia. Ihan kohtuullinen palkinto, joka auttoi sekin rahatilanteessa, joka oli vähän heikko silloin, mutta Johannan kanssa oltiin, hänkin sai jonkun palkinnon, oltiin samassa palkintojen jakotilaisuudessa ja siinä sitten joku näsäviisas toimittaja sitten sanoi, että siinähän tuolla elokuvatuottaja ja käsikirjoittaja, että mitä jos te rupeaisitte tekemään yhteistyötä. No sit me sanoin Johannalle, että miten se olisi, että poikkeaisi meidän toimistolla. Ja no Johanna ilmeisesti oli tykännyt Star Trekista, että se ainakin tuli kuuntelemaan, mitä meillä oli sanottavana. Ja yhteistyö lähti sitten siitä. Sitten mä jostain luulen, että tästä Star Trekista löytyy ihan piraattiversioita Kiinaa myöten. Ja ei ole varmaan ihan monella suomalaisella leffalla, niin kuin sanotaan, että tässäkin näkee sen menestyksen. Että yllättikö aikoinaan se menestys teitä? Joo, piraattiversiot on tosiaan jonkunlainen niin kuin kulmakivi tai konkretisoituminen siinä, että jos joku oikeasti näkee sen vaivan, että ilmaiseksi jaossa olevan elokuvan pistää piraattilevitykseen, niin olkaa hyvät vaan. Ja tosiaan ei se välttämättä ole ihan itsestään selvää, että monille suomalaisille leffoille sitä iloa tai kirua, mitä nyt sen haluaa nähdäkin, niin suodaan. Mutta Star Trekin menestys yllätti ehdottomasti. Mä muistan edelleen sen, kun olin jossain radiohaastattelussa sinä päivänä, kun se pistettiin nettijulkaisuun. Ja kyseltiin, että kuinka paljon sitä tullaan lataamaan nyt seuraavan, sanotaan vaikka vuoden aikana. Mä etin jonkun luvun, että no, jos 80 000 ihmistä sen näkee, niin se olisi aika hyvin. Tuntui silloin ihan okolta. Ja kyllä me ekassa viikossa jo saatiin 700 000 rikkiä. Ja nyt ollaan jossain siellä 5 miljoona hujakoilla. Ja itse asiassa just saatiin jotain tietoa tuossa, että edelleen viikoittain 30 000 ihmistä sitä ainakin lataa sitä leffaa pitkin internettiä. Että kyllä se edelleen tuntuu kiinnostavan. Että niin kuin se ei suinkaan ollut niinku semmoinen tähdenlento, mikä se olisi saattanut olla, vaan edelleen ihmiset niinku lataa ja haluaa nähdä sitä leffaa. No te julkaisitte sen Star Trekin myös DVD:llä. Onko se käynyt kaupaksi vai onko tämä kuitenkin pääasiassa pysynyt siinä nettilatauksessa? DVD:hän on käynyt itse asiassa varsin hyvin kaupaksi. Mä myönnän sen, että toi Universal Picturesilta se oli myöskin niinku ihan mielenkiintoisen positiivinen suhtautuminen tämmöiseen asiaan, että ne varmaan ensimmäisenä leffana maailmassa julkaisi elokuvan, joka on ilmaisena levityksessä, niin julkaisi sen myös DVD:llä. Ja sehän on tehnyt itse asiassa aika hyvinkin kauppaa. Ei se mikään niin kuin epäonnistunut tuotos on missään nimessä. Ja sen avulla tässä koko ajan väännetään rautataivasta, että kaikki se mitä Star Trekista tavalla tai toisella tulee, niin kaikki menee siihen, että me saadaan seuraavaa elokuvaa eteenpäin ja tuotantoja vietyä eteenpäin. No löytyykö sieltä DVD:ltä sitten jotain ehkä ekstroja myös? DVD on aika hyvä paketti, on tässä yksi kappale, eli sieltä löytyy 5 tuntia ekstra materiaalia. Muun muassa semmonen tunnin mittainen dokumentti, jonka mä kasasin kauhean puolen vuoden rypistyksen aikana jostain joistakin sadoista tunneista varmaan leffan kuvausten aikana kuvattua mössökuvaa ja kasasin niistä jonkunlaisen järkevän dokumentin. Sen lisäksi sieltä löytyy kaikki erikoistehosteet, avaruustehosteet on täysin uudistettu ja siellä on liuta dokumentteja ja pikkusen Rautataivaasta fiilistelyä, Johanna Sinisalo juttelee siinä ja muuta vastaavaa. Et se on oikeastaan aika hauska ja kokonaisvaltainen paketti. Ja se oli tosi kiva, että päästiin kasaamaan kaikki ne, mitä me haluttiin silloin, kun me julkaistiin toi leffa niin kun ensimmäistä kertaa omakustanne DVD:nä. Haluttiin kaikki ne sinne, mutta ei ollut ikinä aikaa tehdä niitä. Nyt päästiin vähintään nekin sinne. Muun muassa yritettiin tehdä kommenttiraitaa silloin viimeisinä päivinä, mutta kun nukahdettiin koko ajan, kun yritettiin katsoa sitä leffaa, niin kommenttiraita sitten tuli tässä uudemmassa versiossa vasta. Okei, no hieno homma, että saatte mukaan. Miten sitten Rautataivas sitä innolla odottaessa, niin milloin se olisi teaseria luvassa? Tuota noin.
Me ollaan tehty tässä nyt ehkä sanotaan, että tässä hyvä tovi, koko kevät ja koko kesä ollaan väännetty hiki hatussa tätä teaseri, tai oikeastaan me käytetään sitä nimeä demo, koska se ei varsinaisesti edes kerro itse elokuvan. Siinä ei ole pätkiä elokuvasta, vaan siinä on niin kuin ainoastaan tätä demoa varten väännettyjä matskuja. Ja me tehdään se HD-resoluutio, mikä tarkoittaa sitä, että se on monia kertoja hitaampaa. Tämä on myöskin eka kerta, kun me tehdään HD:tä, että sen takia tämä on, kaikki tämä on tullut meille, niin kuin, tämä on meille mielenkiintoinen opintomatka. Me opiskellaan tässä sitä, että millä tavalla me tehdään, miten se tullaan sitten lopullinen elokuva toteuttamaan. Toivon mukaan saadaan se pian valmiiksi tämän vuoden loppuun mennessä, mutta ainakin se on tarkoitus saada pihalle. Okei, sitä odotellessa. Sitten vähän teidän henkilökohtaiseen historiaan. Aloitetaan vaikka Assyista. Mikäs suhde teillä on Assemblyihin muuten kuin tämän elokuvan projektin mukana? Mä luulen, että mä oon käynyt Assyllä yhden kerran enemmän kuin Samuli. Koska mä kävin vuonna 1995 Assemblyillä. Pyörin täällä näin ihmeessänä, että onpas kummallista. Se oli ihan mielenkiintoista, mutta sitten seuraavan kerran tulin 10 vuotta myöhemmin, 2006 tulin viime vuonna tänne. Tämähän oli ihan älyttömän hauskaa ja päätettiin, että tullaan tänäkin vuonna. Kutsuttiin oikein vartavasti. Joo, en mäkään täällä kyllä ole ennen Star Trekia käynyt, että kyllä ne on aina ollut vähän niin kuin tämmöistä business related juttua, että kyllähän mä paljon olen pelannut ja se on ollut aina lähellä sydäntä, mutta jostain syystä mä oon aina tykännyt yksin kyhjöttää omassa huoneessa ja pelata siellä sitten. Okei, miten sitten teitä varmaan ihan henkilöinäkin jo fanitetaan, eli mitä teille kuuluu? Näin, onks aikaa, vieks nämä elokuvaprojektit kaiken ajan, ehdittäkö harrastaa mitään, tai mitä tapahtuu? No, itse asiassa tähän otin uuden linjauksen juuri, että lähden töistä 8 tunnin jälkeen joka päivä. Eli yritän tehdä jotain muutakin kuin Rautataivasta ja Star Trekkiä. Eli tähän asti se on aika kokonaisvaltaisesti omaksunut koko elämäni, mutta nyt yritän tässä parantaa tapoja, että se pitää mielen virkeänä, kun tekee jotain muutakin. Mutta kyllä aika vähän muuta, että pyöräiltyä ja saunottua tulee, että siihen se jääkin aika pitkälle. Okay. No, pelaan Command & Conqueria uutta, se on niin kuin ainut mitä mä teen. Mulla on taas semmonen piirre, että mä koitan täyttää kaiken mahdollisen vapaa-ajan jollain oheistoiminnalla, että jos ei se ole Star Trekia tai Rautataivasta, niin sit mä kirjoitan omaa käsikirjoitusta tai mulla on bändi, loistava orkesteri nimeltä Älymystö, kaikki käykää tsekkaan sitä, ja roolipelejä pelaan, tietokonettakin jonkun verran, ostin justin Space Quest Collectionin, vanhat Space Questit, niitä hieroskelen tossa ja luen paljon ja tälleen näin, mutta niinku, kyllä se aika enemmän tai vähemmän siitä koko ajan, jos koittaa jotain muuta tehdä, niin tavallaan tämä toisella se bounceaa takaisin näihin hommiin, koska näitä on tehnyt niin paljon ja pistänyt älyttömästi näihin, niin se on se. No miten tunnistetaanko teitä vielä missään kaduilla tai baareissa, että tullaanko repimään hihasta ja pyytelemään nimmareita, onko tämmöistä hysteriaa vielä yhtään ilmentynyt? No, täytyy myöntää, että etenkin silloin kun Star Trek julkaistiin, niin etenkin Tampereellahan meidän pärstöjä näkyi lehdissä aika paljon. Kyllä etenkin silloin ihmiset kyllä rupesi tunnistaa, tuijotti omituisen pitkään. Ja baarissa sitten kun jätkät on juonut vähän enemmän, niin viimeistään vessassa niin sitten uskaltaa tulla kysyä, että onko se hyvä leffa. Joka on aina niin kuin imartelevaa. Aina se on imartelevaa, jos joku kehuu, vaikka siinä just sillä hetkellä se tuntuu vähän nololta. Jätkät kehuu vessassa vai? No, on sekin imarteleva, mutta etenkin jos naiset kehuu vaikka kadulla tai jotain. No niin, kuitenkin. On se imarteleva aina kun. Ei mua kukaan tunnista, kun mulla oli musta meikki leffassa ja sitten semmoiset kauheat otsakiekkurat tai noin lateksimaskit ja hirveä reuhkatukka, ne ei mua kuulla. Eikä haittaa yhtään, mutta no joo, leffa meni ihan ohi suun sun tapauksessa. Oh my god! Mutta kyllä Samulia, kyllä sitä aina sitä, joka kerta kun sen kanssa on baarissa, niin aina tulee porukkaa, mikä tulee hehkuttaa jotain. Ei se nyt huono asia, ei siinä mitään. Sitten tietysti on jotain semmosia niinku tarrafaneja, mitkä niinku niinku häilää siinä silleen, te vetää tikusta asiaa ja tälleen. Ei se niinku häiritseväksi varmaan on käynyt, mutta kyllä niitä on tosiaan, niitä tarrautuu siihen porukkaan, että niin kuin ei ymmärrä kohteliasti lähteä vaikka niin kuin
Mut se on semmoista, että mä ymmärrän sen totta kai, että jos joku innostuu sitten niin paljon, mutta kyllä se voi vähän välillä vaivaannuttaakin, mutta ei nyt vielä niin paljon, että kyllä tässä vielä keritään leffoja tekee ihan rauhassa. Jep, ja mun mielestä niin kuin kaikkein mukavinta, just esimerkiksi täällä Assuilla, kun ollaan tässä ja tulee paljon porukkaa, mitkä on leffaa nähnyt, ja ihan älyttömän siisti päästä niin kuin juttelemaan ihmisten kanssa, niin kuin kuuntelemaan niiden kokemuksia. Ja sit se, mikä aina herättää juttua, on se, että niin kuin, miten ihmiset suhtautuu siihen, että me julkaistin tämän ilmaisena netissä. Se on myös semmoinen, mitä mä kuuntelen tosi mieluusti täällä ja keskustelen aiheesta. No kerro sitten siitä pikkasen, onko esimerkiksi nyt te Assuilla tullut siitä keskustelua täällä? Siis se on oikeastaan se, useimpaan otteeseen on pitkät mielenkiintoiset keskustelut käynyt ihmisten kanssa siitä, että kuinka niin kuin suorastaan otettuja ihmiset on siitä, että me väännettiin leffa ja julkaistiin se ilmaiseksi netissä. Ja se on, niin kuin, se on monelle ollut niin kuin huomattavasti tärkeämpi asia, kun me edes hoksattiin siinä vaiheessa, koska se edustaa jollain tavalla niin kuin semmoista uudenlaista uudistunutta ajattelutapaa koko tähän satakunta vuotta vanhaan leffabisnekseen. Semmoista, mitä ei kukaan muu uskaltanut silloin tehdä ja nykyään näkee, että sitä tehdään enemmän. Ja niin kuin meitä ehkä katsotaan jollain tasolla pioneereina, se on tosi mukava kuulla. Mutta niin kuin kaiken kaikkiaan mä oon huomannut sen, että ihmisten suhtautuminen tähän ilmaiseen levitykseen on niin kuin paljon enemmän kuin, niin kuin kiinnostunut, vaan suorastaan kiitollinen. Ja niin kuin ne tulee tänne ja sanoo, että hän on katsonut leffon, kiitoksia, kun julkaistiin ilmaisena. Tästä mä ostan vielä itselleni kopion hylly, ja mun mielestä se on, niin kuin, se on just niin kuin sen pitäisi mennä. Eli toisin sanoen se, että olette julkaissut se ilmatteeksi, myös kannustaa siihen DVD:n ostoon, eli siitä tulee jo sitä rahaa. Sen voin luvata, että kovin montaa DVD:tä ei oltaisi myyty, jos ei oltaisi julkaistu tätä ilmaisena. Nyt voidaan sanoa, että ollaan jo ihan hyvissä lukemissakin suoraan sanottuna. No miten Rautataivas, onko se tulossa ilmaiseen jakeluun? Totta kai. En tiedä, tuleeko se meidän kautta, mutta sitä ei päästä mihinkään. Että joka tapauksessa tullaan saamaan ilmaiseksi netissä. Oli se sitten kutsuttu silloin piratismiksi tai vapaaksi levitykseksi. Mä en itse usko siihen, että on olemassa semmoista asiaa kuin digitaalinen piratismi, vaan se on ainoastaan ihmisiä, mitkä hyödyntää olemassa olevaa teknologiaa. Sitten on perässä hinaava iso leffabisnes, millä ei ole olemassa niin kuin liiketoimintamallia sille. Niin kuin olemassa niin kuin nykypäivän teknologialle. Mun mielestä siitä ei pitäisi joutua sen kuluttajan kärsimään, että ne eivät ole vaivautuneet istuun alas ja miettiä, että mitenkäs me nyt sitten rahoitetaan tämä meidän toimintava, kun tämä maailma muuttui näin. Eli sitä mä en tiedä, että kuka tulee levittämään ja julkaisemaan Rautataivaan, millä tavalla se tullaan julkaisemaan ja mikä se niin kuin pääjulkaisuformaatti siinä on. Toivon mukaan elokuvateatterit, mutta aivan varmaan se netti jonkun tahon kautta ilmestyy jossain vaiheessa. Okei. Ennen kuin päästän teidät menemään, niin olisi ihan viimeinen kysymys, joka varmaan askarruttaa kaikkien mieliä. Eli tuleeko Rautataivaan tekoon menemään myös 7 vuotta? No mikä tahansa on mahdollista tietenkin, mutta kyllähän se tavoite on, että kun tässä saadaan hommattua budjetti ja rahoittajat mukaan, niin se on parin vuoden homma sitten, kun se on lyöty lukkoon. Ei leffan tekoon sen enempää tarvitse käyttää aikaa, jos ihmiset saadaan tekemään täyspäiväisesti hommia, niille pystyy maksamaan palkkaa. Et Star Trekin kanssa se oli toisin, että siinä tehtiin vain viikonloppuisin käytännössä hommia, pois lukien mää. Et sitten, se oli semmoista vapaaehtoistyötä, mutta sitten kun on raha motivaattorina, että pystyy sanoa, että tee se nyt tai saat kenkää, niin se kummasti motivoi ihmisiä, tulee tulosta. Vielä siihen sanon sen verran, että meni siihen kuinka kauan hyvänsä, niin me hierotaan sitten niin kauan, että siitä tulee hyvää. Mun mielestä se on just se, mistä mä tykkään elokuvateossa, on se, että siitä palasia voi hieroa niin kauan kuin se vaatii. Mutta tässä on vielä niin monta leffaa tekemättä meidän elämässämme, että ei sitä tulosta synny, jos joka leffaan menee 7 vuotta. Että me toivotaan, että päästään tästä kyllä huomattavasti nopeammin. Toivotaan näin, mutta hei Samuli ja Timo, kiitos teille oikein tuhannesti ja me jatketaan matkaa.